Canada. Resurgence. Stay alive. Vaikka se on sitä kurialaisuutta, mutta näille. Se tuntuu niinku lähtemisestä askalta. Markin the rest of that squad on your attack map. Get hunting. 41 metriä, siellä on kaksi äijää sisällä. Joku liittää nyt. Toinen on... Äkki! Se tapahtuu. Ei se olisi afnalla. Okei, jäs. Ne, mä se olisi silleen. Miten vittu mä voitin ton? Tulee toi. Olisiko äkki sinne katolla? Ja. Se on se tiimi, joka tappoi meidät, tai muut ainakin. Tässä viereisissä taloissa. Jop. Yksi downi. I had someone on the fire station check. Kaan. Helpaan mennä. Voisin jakaa mun. Joo. Gas is moving. Safe zone's a ways out, you can get moving. Joku meni nyt tähän mun ruumin viereen siihen telttaan, mikä osuu kaasuun ihan just. Niin se on toi drooni. Siinä sun oikealla on varmaan aie. Ei kaupalla aie. Yksi ykkönen, se on kaupalla, se on kaupalla. Hyvä. Tosi hyvä. Rami on parempi. Lähitaistelussa. Take him down. And the right, that's good vision. What? Asun, asun. That's a win. Finaali. Siis oikeesti. Onks meillä ollut tänään 5 kakkossia? Oli hyvä. Lähellä oli kyllä, että olisi viessyt sut. Oho! Tärkeitä. No sä vedit 4-3. Noin. Se oli viimeisen. Tätkin.